sitten sillä lailla laulaa. Aiko olikin kivasti, kun sä itse vielä säestikin. Olis nää muuta värssyä olekaan? Osaatko sä muuta? Niin sä osaakin paljon lauluja, mutta osaatko sä yhtä aikaa soittaa niitä sitten? Mä osaan vasemmalla ja oikein. Niin, mutta että jänisistumassa, kuinka sä osaatko sä sitä? Soittaa ja laulaa. Koitas nyt. Hyvä, no niin. Ja kukas? No niin, nyt se tuli kokonaan ihan.